Huomenta. Huomenta, kello on jo 8. Tässä vähän rauhallisemmin lähin kuin eilen. Eli mä pyykkäsin sen video. Poutukkuri villasukkaa jalakaan ja merkitsee, että se on käynnissä siellä ja asiakas tulee maaningalta. Ota hakemaan lapisäkkejä siinä nyt ensin ja sitten varmaan tuu hakkeen skania ja otan tuo Ponssin koura ja vien sen tuonne hallille ja mahdollisesti lähden hakemaan sitten tuota metästä niitä puita, varmaan koivukuorman ja sitten pitäisi tästä kanssa ajaa ja sitten vielä jostain muualtakin ajaa, missä niitä on muualla, missä ette tiedäkään, missä niitä on joka paikassa. Niin semmoista. Ja tuossa jo aamulla sitten olin Ramppi Suomen pääkonttorille yhteydessä, niin tietokseni vain, että tuota rahti vapaasti tulee tavarat pihaan, jos on tuota korkeintaan 15 euroa rahtimaksu. 0-15 euroa rahtimaksu, vaikka 3 lavallista otatta öljyä, niin tuota tulee tavara pihaa. Se oli mulle vähän epäselvä, niin hirmu paljon tuossa tullut viestejä ja tilauksia ja kyselyjä. Ja, niin nyt saadaan ne matkaan saman tien, kun se oli vähän yllätys sitten kuitenkin, että ne menee rahtivapaasti tai 15 euroa joskus maksaa itse sen sitten sen rahin, että en edes pelota. Niin sen verran siitä asiasta, mutta nyt tehdään pääsääntöisesti tänään muuta työtä sitten, että ei markkinoida eikä. Taas puhelu. No joo, tuota mahdottoman kylmän tuu tuonne ilman. Piti kyllä lisää laittaa vaatetta. Ei puhelintakaan, että 6-7 pakkasta, mutta jotenkin tuntuu tosi kylmältä kyllä. Tähän hyömään murikka ja pitää vielä situa kiinni se vähän, ettei ihan tipaahan mulla kyyvistä se, niin sitten lähetään. No joo, hyvin se siitä lähti ja perrutin mäen alas ja ei kun menoksi taas. Niin saa tuon suojaa ja ruveta kahtoo jossain vaiheessa, että miten se vaihettaisiin siihen paikalleen ja vaihdetaanko ja vaihdanko minä sen vai
Vai onko minä sen paikalle vai tuleeko joku laittaa sen? Kyllähän minä tietysti paikalle se saa itse laitettua, mutta nuo johdukset ja miten se sitten toimii. No joo, koura on viety ja nyt me tehdään pojat sillä lailla, että silloin viimeksi jäi tuohon tuommoinen pikkunökkönen, niin tämä on kuivaa puuta kylläkin, mutta kohta sun pian taas märkkää, niin sama nuo tuosta napata ja tehdään niin sinne pohjille. No. Paljon semmosia pinoaluspuita tässä, mutta pääsin groolaamalla perille. No niin, kuulkaa, nyt jos olisin mehtäkonekoulu kolmannen vuosikurssin oppilas, niin te saisitte nauraa kyllä makiasti, mutta nyt kun on puutukkuri, niin teidän pitää nauraa suorastaan räkämäisesti. Viimeisen päälle hieno kuorma. Tähän ei moni pysty, siis niinku tuossa ajassa, mitä mä lappoin tuon kuorman tuohon kyyttiin, tuohon Scaniaan. Aivan mieletön. Kahtokka. Aivan hirviän näköistä työtä. Mutta kunhan lappoi vaan ne tuosta ja pikkusen nui, että pysyy tuota. Saattaa liikennemerkki lähtiä, mutta täällä ei mitä liikennemerkkiä tässä valtatiellä nyt ole, kun moottoritielle ihan laitetaan mahdollisimman vähän niitä liikennemerkkejä, niin niistä ei tarvitse välittää nyt. On pojat kommee kuori. Minä lähden ajamaan sen tuonne
talloon nyt. Ehkä toinen reissu ja vielä voi kolmattakin olla. Tai toinen reissu on, kun siinä oli Pohjalla noita isoja pökäleitä puita. On noita metrisiä tehdä ja ponsella lyksyttää ne poikki. No niin, se lopputulos kuitenkin ratkaisi se, että minä toimin nyt sanasaattajina tässä niille, ketkä kerkisi tikahuksiin nauraa jo itsensä tuossa. Niin ei se mitään haittaa. Sain kuitenkin ne pinottua tuohon aika hyvästi ja hirmu isoja ja liian isoja. Että kyllä tota joutuu ehkä metriseksi tekemään. Eihän nämä tämmöset mene kuin 35 senttiä on jo tuossa. Noin 45 senttisiä, niin ei ne mene tuolla palaksilla. Taas soi puhelin, minä häkkeen seuraavaa kuormaa. Yksi tiiviste tuossa vuoti aika pahasti, mutta löytyi O-rengas, niin sai tuonne pääputkeen tiivisteen. Thank you.
Puoli tuntia meni tuo rotjakkien lastaamisessa. Nämä loput minä jätän tänne tosissaan aluspuiksi. Niin. Sillä lailla. Joo, niitä tarvii aina pinon painona tuossa. Pinon painona tarvii, joo. Noi se on siistinä siltä osia. Muovit on hyvää, niin voi kerätä sitten ja viiä pienen pakettiin menneen, niin ne saa hyvin vietyä sitten hävitykseen. Voi hävityksen kauhistus. Nyt tuli paremman näköinen kuorma ja nämä ajetaan nyt sinne purkuun ja huomenna tulee sitten ensimmäistä päivää työntekijä ja yritetään päästä aloittamaan klapintekua. Ja on tässä niin valtavia nuo puut, että kausi on pilalla. Mutta ennen sitä, että pitäisi tehdä se pöytä, syöttöpöytä, niin minä tuossa haastoin sitä meidän asentajia, että ruppesko se hitsaa, mutta mun pitäisi metallia saada jostain. Niin nyt täytyy sitten vielä tämä pari päivää, mitä tässä tehdään, niin kelekkoa käsiröinä niitä ja kun kahden miehen ollaan, niin eiköhän me saa. Joo, kiitos. Jaa, ei kun se on kello on 3, niin sammutettahan tupakia sytytin ja pitää käydä kahvilla ja ehkä minä teen se. On se taas melko komia kuorma. Kyllä on hyvin pinottu. Ei sillä mitään väliä, kun se siirtyy tuohon ja ne pysyy siellä. Siirtyy tuohon 2 kilometrin päähän. Mehtäautotietä. Paitsi tämä oli se valtatie, se Pielaveen vilkas liikennöimisvaltatie. Niin toivottavasti ei juna mene tuosta kohta sitten. Sehän lentää tuo rekka tuosta raitteelta, jos se juna vaan pyyhkäisi. Ja se olisi yllätys, jos juna tulisi. Eikä pitäisi aikataulujen mukaankaan kyllä tulla junnaa vielä. Sitä ei tiedä, mitä tuo EU tuo tullessaan aina. Sitä menee juna yhtäkkiä. Niin minun pitäisi sieltä varmaan se popkatilla nostaa, kun oli postimies. Postimies oli laittanut ne säkit niin, että jäi popkattina lakkiin sinne taakse. Mitä? Vaan menisikö Valtralla ja sanokka vaan menikö Valtralla ja pistän klapikoneen perään samalla ja yritän nostaa ne säkit pois eistä, että saa popkatin sieltä, kun sitähän tarvittaisiin. Popkattia tarvittaa säkkitelineeksi. Onneksi on mukavaa edelleen. Minähän puhuu ihan pehmeitä, mutta se nyt ei ole periaatteessa mikään ihme, koska Rauno-nimiset henkilöt alkaa tähän aikaan vuodesta niin puhumaan pehmusia. Ei suikkaan puhu koko vuotta, vaan se on just tämä aika vuodesta, kun alkaa tulla ihan himmeitä juttuja. Niin minähän menee tuolla päpätillä, joka tuolla päpättää. Se oli roikassa tuossa, niin päpästin käyntiin sen ja siihen minä vaan sen lapikonne. Ja minä olen suhvelini ja pätkikseni ansainnut nyt tässä joku ne salassa. Nämäkin on salassa syötävää rouvalta. Joka tapauksessa. Kolme on kello. Mukava kun
päivä pitenee ja askelkin pitenee. Päivä pitenee, niin voi tehdä tuota pitempää valosassa. Onko se jo melkein kuutteen sitten? Kuutteen taittaa olla hyvin valossa. Tässä on monta tuntia vielä aikaa. Saa lapukoneen perään ja juonpa kahvit.